Hirvee. Hampaaton läski on maista, mutta täällä nyt hyvää apa ja tonnikalaa ja chili viettelys. Jahas, no katsotaan tapahtuuko viettelyä nyt. Siitä purnukka auki. Kyllä siellä tonnikala tuoksahtaa, mutta tämä ainakaan tuoksun perusteella chiliä tulee. No, kokeillaanpas. En maistaa. Hyvin tässä kyllä tonnikala niin maistuu. Oikeinkin maukas. En mä kyllä täältä minkään näköistä sillin poltetta huomaa saavani. Nyt on kyllä sillitön viettelys kyseessä. Maku on kyllä oikeinkin maukana. Ne saas paremmat pisteet, että täällä oikeasti silliä tulisi jo poltetta, kun kyllä sen nimessä lukee, mutta siitä joutuu kyllä rokottaa nyt. Mutta kun makukin on sen verran hyvä, niin kyllä minä tällä anna siitäkin 3/5. Vähän enemmän tuohon silliä, niin se nousisi arvoisena heti yhdellä pisteellä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni sotapoppi. Hyvä. Noi, olkaahan ihmisiksi. Se on morjes.